iltapäivää sitten täältä Tsaamista. Siinä on se, mä sanoisin, että tämä on vissiin 5 tähden hotelli, tämä Methawalai. Aikoinaan Suomestakin tekivät tänne niitä pakettimatkoja, mutta en mä tiedä, ei vissiin enää tee. Monet mun entisistä työkavereista on nimittäin täällä ollut paketti aurinkomatkojen matkalla. No, tämä nyt lähinnä sen takia, että tässä tällä kohdalla on se rantaosuus, jossa saa vuokrata sitten oikein niin sellaisia kunnollisia muovisia rantatuoleja, joissa pystyy niin kuin pikkuisen makuleeroamaankin. Tänne mä ajattelin niin kuin jonakin päivänä tulevan niin sitten niin sanotusti supaa repimähän, eli aurinkoa ottamaan, jos sellaiseen innostun tulemaan. Mä en oo kattonut tätä hotellia sen kummemmin, mutta satoja huoneitahan täällä on tietysti. Ja kallis kuin mikä, niin mä sanon, että se on sellainen helposti 400 € yö. Ja se on tosi kallis. Mutta näihin näkymiin ja näihin tunnelmiin.